nostaa rohkeasti rokimiehet tähän ylivoimaan. Sinne tulevat Henri Fomin, Hannu Erkkilä pelaamaan. Riku Toivokassa nyt on Toivolla sitten siinä paikkoa. Pelaa sinne Fominille ja kiekko menee maaliin. Henri Fomin iskee pelin 1-0. No, tämä paremmin tämä kyllä ei Hokin kannalta nyt olisi voinut lähteä. Että, tuomalaisen halpa jäähy ja sitten päästään erittäin hyvin odotti siinä Toivon niin kauan, että sai kaverin siihen vapauksiin ja syöttö paikalle. Ja näin saatiin sitten Henri Fominin vaihteeksi mestismaali. Henri Fomin siis siirtyy viime tammikuun siirtorajalla. Rokiin pelasi siellä loppukauden, nyt pelaa myös alkukauden siellä. Ja Linnaa. Jalolle. Jalo pelaa sinne Rohtlalle. Mikko Laine etsii paikkaa, sillä on vain Puro Linnaa jukuripelaajista viivalla. Rohtla. Jalo, siihen pelaa Mikko Lainille ja Laine ampuu siitä kiekon maaliin, kun 11 sekuntia jää erää jäljelle. Siinä saatiin nyt sitä pyöritystä niin kauan ja todella huolella ja lopulta saatiin siihen aivan vapaaseen paikkaan, eli aivan vääjäämätön. Siinä oli Mika Koivistolla se erittäin selvä purkupaikka, joka kuitenkin jäi tuohon viivalle. Siihen virheeseen oikeastaan kulminoitui tuo Hokin alivoima. Siitä purku, niin olisi tilanne ollut huomattavan paljon lohdullisempi, mutta kun alueelle jäi, niin pyöritys meni loppuun asti. Aivan mytyy jukurimerkeissä tämä erän alku. Veljentti Leinonen. Sitä sinne pystyy syöttö Arttu Heikkistä kohti. Heikkinen hyvin sitä myös sen pelaa itsellä. Maaliin! Loistava suoritus Arttu Heikkiseltä. Aivan loistava. Siinä täytyy sanoa, että kyllä on Kuhmon kasvatilla taitoa tarttunut haaviin. Ja loistavasti nappasi sieltä sen kädellä. Ja, Kalaskille jäi sinne ylös tilaa ja kyllä kun se tosiaankin aivan tuonne yläristikkoon osui, niin maalihan siitä. Erittäin komea maali, ehdottomasti kauden komea maali, mitä Kajaanissa on nähty. Loistava suoritus siihen saumaan Arttu Heikki. 10 pelattu jatkoaikaa, eli vähän yli puolen väliin ollaan menty. Jalo Rantasella siellä mailla kainalossa, mutta ei tule koukkua siitä. Nyt on paha paikka sinne, tulee kuti ja sinne menee juttaa. Oliko siellä sitten ohjaus vai kuka sen? Sinne meni Juuso Akkasen laukaus, joka tapauksessa sinne menee Jukureille 2 pistettä. Pieni pomppu siinä, en osaa sanoa, että osuiko Jukurin vai osuiko hokkipelaajaan, mutta riittävästi näin se käy. Ei tätä minä suuren suunnan oikeusmurhana voi pitää, mutta ei tästä nyt oikein tuhkimotarinaakaan juuri tullut.